Terve, eli mä oon Hensi Markus. Kilpailu noin 10 vuotta, aloittanut reenaamisen 12 vuotta sitten. Tärkein, merkittävin voitto itselle oli nyt tämä SM-kisojen voitto, sieltä overallin voitto ja tietysti tämä Bullin Most Muscular-palkinto, eli koko pöytä tuli puhtaaksi kerralla, niin se on itselle se merkittävin voitto tällä hetkellä. Nyt lähdetään viikon päästä hakemaan vielä tärkeämpää kisaa, eli PM-kisojen voitto ja overallia. Sen jälkeen siitä vähän niin unelman niin täyttymys olisi semmoinen, että voittaisi Arnold Amateur USA-kilpailussa maaliskuussa. Sieltä pääsisi finaaliin ja miksei vaikka voittaisi oma sarjansa. Ja no jos nyt ajatellaan vähän vielä pidemmälle, niin overallin, mutta alkaa olla aika kaukasta, mutta sieltä saisi sitten pro-kortin sillä. Annetaan vuoro Tonille. Joo, nyt Markus vei multa ilon, se kertoo kuka mä oon, mutta mä oon siis Toni Kataja ja kilpailu ensimmäisen kerran 2001. Ja tärkein voitto tai hienoin kokemus kisaamisesta. Mä yritin äsken kovin miettiä, mutta mä en osaa päättää, koska jokainen voitto on vaatinut oman työn ja panostuksen ja jokaisessa on omat muistonsa ja oma matkansa, niin ne on kaikki mulle tärkeitä, jokainen vähän eri tavalla vaan. Ja mun unelma, kai se kisaamista ajatellen on, että mä voittaisin vielä kerran. Siinä se on. Niin, hei. Emmi Mäenpää ja Bikini Fitness on laji. Ja oon kisannut viime vuoden syksystä asti. Ja mitäs sitten? Niin, no kyllä merkittävin on Fitness Classicin voitto. Ja vaikka voittaisi mitä kisaa, niin kyllä se on varmaan aina, koska se on eka kerran, kun on saanut kokea sen tunteen, niin sitten jäänyt kyllä mieleen. Ja no tavoitteena ammattilaiskortti joku päivä ja sinne steppiltä sitten voittoja kansainvälisistä kisoista. Mä oon Lainen Jari ja Pirkkalasta. Reenivuosia on paljon, mutta 12 vuotta mä oon kilpailu yhteensä. Ja ne on peräkkäisiä vuosia. Mä olin 2003 ensimmäisen kerran lavalla ja tähän vuoteen asti kilpailu. No tärkeimmästä voitosta vaikea kans sanoa, että vähän lainaten Tonin sanoja, että jokainen voitto on aina erilainen ja sitten kun siellä on vähän erilaista vastustajaa. Ja 2010 mä voitin Norjassa PM-kisat. Ja haaveena EM-mitalli. Se on ehkä se, mitä mä lähden vielä kokeilemaan. Ja 38 kisaa ja 12 vuotta on putkeen menty, että pieni taival, alkua vasta. Joo, eli Jasmi Kvik ja lajina Bikini Fitness. Kilpailu on 2013 keväästä asti Fitness Classicista, se oli ensimmäinen kilpailu. Monta hienoa ja mieleenpainuvaa hetkeä tuossa kilpamatkalla. No tietenkin hieno suoritus sitten lipaston päällä on SM-mitalli. Tietenkin se hetki, kun kuulee oman nimensä viimeisenä, mikä tapahtuu SM-karsinnassa, niin voitto on aina hieno hetki ja haluaa kokea sen vielä uudestaan. Mutta semmoiset kaikkein mieleenpainuvimmat ja hauskimmat kisat on ehdottomasti ollut noi kansainväliset kisat, eli PM-kisat Virossa kaikista kommelluksista huolimatta ja sitten nyt Arnoldit Espanjassa tänä syksynä. Ja omista tavoitteista ja seuraavista suunnitelmista sen verran, että mä oon sen verran taikauskonen, että mä en halua kertoa, mä haluan näyttää sen sitten. Joo, eli moilla se Arja, laji tällä hetkellä toistaiseksi on Pro Figure. Ja varmaan tärkein saavutus on ollut MMHP 2011, se oli naisten kehonrakennuksesta silloin. Ensimmäiset kisat oli vuonna 2003. En ole kisannut läheskään joka vuosi, mutta yrittänyt aina saada sitten jotain uutta lavalle silloin, kun mennään.
unelma varmaan sitten ison on kisat joskus tulevaisuudessa. Joo, eli Halmo Antti. Ja tärkein voitto ja se ainoin voitto niin on se SM-kulta ja overalli. Ja sen jälkeen niitä voittoja ei ole tullutkaan, vaikka tuolla maailmalla ollaan tallustettu, mutta ei niitä voi laskea, kun niissä ei ole mitään niin kuin voitettu vielä. Haave Arnold Amatöörissä, sarjavoitto ja sitten ottaa mittaa tuosta toisesta juipista tuolla pöydän päässä. En tiedä. Sitten se nähdään. Joo, eli ollaan samoihin kisoihin menossa ja tota noin, niin varmaan tehdään jotain materiaalikin siitä hiukan matkan taitteesta ja matkasta sinne ja niin edelleen. Siinä. Mitä? Ihan varmasti, kyllä. Joo, mun mielestä offilla ehkä kaikkein vaikeinta on niin kuin se siististi syöminen, kun ne ei ole just sitä kisaa siinä ihan hollilla tulossa. Niin kuitenkin offillakin pitäisi syödä siististi, mutta pitäisi syödä määrällisesti paljon, ettei me kerrytä sitä niin kuin ylimääräistä laardia siihen ympärille, millä ei yhtään mitään toisaalta tee. Niin kyllä se on se siististi syöminen, se on se kaikkein vaikein. Kun siinä on periaatteessa voit syödä niitä herkkuja ynnä muita, mutta ne nyt ei vaan kuulu sun ruokavalioon. Se vaan pitää siltikin olla se, pitää se pää mennä niillä periaatteessa diettiruuilla, mutta suuremmilla määrillä. Joo, no mulla on vähän samaa aihealuetta liippaa kuin Markuksella. Eli kyllä mulla on ollut aina vaikeinta se painon nostaminen ja paljon syöminen ja se, että sitä, sen mukana tulisi myös läskiä. Ja mä en ole oikein sitä osannut koskaan. Ja sen takia mä en ole ikinä kasvanutkaan niin paljon kuin nämä pöydän päässä olevat paksuniskat. Niin, se on ollut mulla aina vaikeinta. No mä sanon vähän toisinpäin, että kun ainakin näin jäljestäpäin tai on miettinyt, niin sitten ehkä miettinyt, että on liiankin fanaattinen ehkä vähän offillakin, että voisi ottaa ehkä rennomminkin välillä. Jaha, alkuvuosina joo, oli vähän ongelmaa se että syö hyvin ja sitten, että sä syöt mitään herkkuja. Mä tykkäsin herkutella alkuvuosina ja painoa kertyi aina vähän yli 20 kiloa pudotettavaa, mutta nyt matkan varrella oppinut sitten, että turhaa ei kerätä mitään ja on aika tarkka syömisissä. Hyvin vähän herkuttelee ja millään. Nyt mä oon oppinut syömään sitten niin kuin näitä meidän ruokia sitten vähän enemmän. Että en halua kasvaa miksikään mörssäriksi, mutta semmoinen siisti kunto, mistä on helppo dietata sitten taas seuraaviin koitoksiin. No vaikeinta offilla. Ehkä siis löytää semmoinen kultainen keskitie, että ei ole kauhean ääripäiten ihminen, että aikaisemmilla dieteillä mä niin kuin kauheasti rankasin itteeni ja pysyin hirveän lähellä sitä kisapainoa. Ja se ehkä verotti vähän sitä kehittymistä, mutta nyt tällä dietillä tai tällä offilla mä otin sitten taas ihan hirveästi sitä painoa, että nyt kehitytään ja se kaikki on varmaan lihasta. No eihän se ollut, oli se läskiäkin. Ja sitten tavallaan se dietti tuli paljon rankemmaksi sen jälkeen, mutta sitä jotenkin ehkä lähti semmoisella asenteella, että nyt on vaan niin pysäyttämätön, että tässä on niin kuin silleen, että löytää semmoinen kultainen keskitie, eikä niin kuin olla semmoinen niin äärimmäisyyksien ihminen. Joo, eli yksi ihan selkeä ongelma sekä offilla että dietillä on se riittävä lepo. Että sekä yöunet tuppaa jäämään aika lyhkäiseksi, että sitten kevyet viikot vähän niin kuin unohtuu. Että niitä ei välttämättä tule pidettyä sit, tai että ne pysyisi kevyenä. Ja se on ihan selkeä kehityksen este myös. Juoksuaskeleet. Tomi, nytkään kun sä oot vastannut. Mikä olisi tärkein neuvo, että ensikertalaisille pitää mielessä? Älä lipsu annetuista ohjeista.
Joo, ja mun mielestä vielä tärkeämpi on ehkä se, että silloin kun tehdään se päätös lähteä dietille, niin siinä pysytään, että sitä arpomista ei tehdä sitten matkan varrella. Mielipiteitä on yhtä paljon kuin piip! Kuuntele itseäsi ja valmentajaa. Lepo. Luota itseesi. Mä ajattelin jotain erilaista, mitä sä sanot. Joo, no toi on vaikea, kun ei semmoista yhtä asiaa vaan ole, mutta kai mä sit sanoisin, että usko siihen unelmaasi. Joo, tässä alkaa olla kaikki tärkeimmät sanottu, mutta niin kun kuuntele sitä valmentajaa ja luota siihen, että homma, yhteistyö toimii, niin kuntoon päästään.